Hei vaan kaikille munkin puolesta ja tosiaan terveisiä täältä Vello2 Oy:ltä. Hanna-Leena mut tuossa jo esittelikin ja tosiaan tänään vähän puhutaan yleisemmin hengitysongelmista, ei pelkästään sieltä keuhkosairauksien näkökulmasta, vaan ihan yleisemminkin siitä, että mitä ne hengitysongelmat on ja miten Vello2-laitteella voitaisiin niihin vastata. Vähän oikeastaan siitä taustasta, että miksi tästä asiasta puhutaan, niin on se, että monet kärsii erilaisista hengitysongelmista ja niiden taustalla ei välttämättä ole mitään hengityssairautta, niin kuin me on usein totutaan ajattelemaan, että se on vähän niin kuin synonyymi sille, että mulla on joku hengityssairaus, kun mulla on hengitysongelmia. Toki se sairaus tuo omia ongelmiaan, mutta samankaltaisia asioita saattaa liittyä sitten moniin muihin sairauksiin taikka siitä sairaudesta seuraaviin meidän kehon muutoksiin tai tapahtumiin tai sitten niihin lääkehoitoihin, jota me niihin sairauteen tai sen oireisiin käytetään. Ja vähän tätä asiaa koitan avata tarkemmin teille semmoisella dialla, mihin keräsin vähän niitä semmoisia tyypillisimmiä hengitysongelmia, mitä tässä nyt tarkoitan. Ja kun tätä listaa nopeasti katsoo, niin varmaan heti ensimmäisenä tulee se ajatus, että nämähän on tosi tyypillisiä semmoisia hengityssairauksiin liittyviä asioita ja niin onkin. Mutta koitan vähän tuoda sitä taustaa esille, että kaikkiin hengityssairauksiin esimerkiksi välttämättä tämmöinenkään oire ei pitäisi kuulua, mutta sitten se saattaa olla seurausta esimerkiksi niistä muista sairauksista, taikka sitten tällaisia saattaa esiintyä ilman sitä taustalla olevaa sairauttakin. Yskä on semmoinen oire, mistä meistä tosi moni kärsii, ja yskähän ei ole itsenäinen sairaus, vaan tosiaan se on oire, joka johtuu jostakin, ja sen syytä usein selvitellään tosi paljon, eli koitetaan selvitellä, että mistä se johtuu, mutta yksi semmoinen tyypillinen asia, mistä yskä voi johtua, niin on meidän hengitysteiden limakalvojen kuivuus. Eli kun siellä on kuivat limakalvot, niin sinne tulee vähän niin kuin ärsytystä. Pienikin ulkoinen ärsytys saattaa tehdä sitä, että me reagoidaan siihen yskimällä ja sillä yskäoireella. Yskä voi tietysti, samoin kuin tuo äänen kestämisen ongelmat, niin siellä taustalla voi olla myös se, että meidän hengitysteiden sieltä yläosasta, eli nielun ja sen äänen tuottamiseen tarvittavien lihasvoima on heikentynyt. Ja tämä on sellainen asia, että mitä ei välttämättä tulla ajatelleeksi, mutta valitettavasti meistä jokaisen lihasvoima heikkenee aina, kun ikää tulee lisää. Ja saattaa olla, että sitten se äänen tuottamiseen tarvittavat lihakset, niin siellä sitten rupeekin ne oireet ensimmäisenä esiintymään. Mutta sitten taas nämä on semmoisia asioita, mihinkä jotkut lääkkeetkin saattaa vaikuttaa, samoin kuin tuohon tietysti yskäasiaankin, eli sitä meidän hengitysteiden limakalvoa voi kuivattaa monenlaiset lääkkeet, jotka sitten näitä tämmöisiä samanlaisia oireita aiheuttaa. Semmoisia limakalvoja kuivattavia tyypillisiä lääkkeitä, niin melkein kaikki hengitettävät lääkkeet on sellaisia ja allergialääkkeet, mutta paljon myös sydänlääkkeitä, verenpainelääkkeitä, joihinkin neurologisiin sairauksiin käytettäviä lääkkeitä. Että monissa lääkkeissä sivuvaikutuksena on se limakalvon kuivuus, mutta sitä ei välttämättä tulla ajatelleeksi. Näinä päivinä moni meistä kärsii nenän ja suun kuivuudesta siitä syystä, että me käytetään hengityssuojaimia, jossa usein se hengitystapa muuttuu vähän semmoiseksi voimakkaammaksi kuin mitä se olisi normaalisti. Ja sitten se maski itsessään saattaa olla vähän semmoinen ärsyttävä tuossa kasvojen edessä tai aiheuttaa siitä irrotakin jotakin, mikä ärsytysoireita aiheuttaa. Ja se on kanssa semmoinen, joka saattaa niitä suun ja nenän kuivuuden ongelmia aiheuttaa. Ja tämä meidän pakkassää. Silloin kun ulkona on kylmä, niin ilma on kuivaa ja se myös vaikuttaa siihen hengitysteiden limakalvoon. Niin kuin tietysti ihoon ja usein hiuksiinkin huomataan pakkasilmalla. Ja silloin kun on pakkanen, niin sisällä lämmitetään ja myös se sisäilma saattaa olla hyvin kuivaa. Nämä tämmöiset nenän ja suun kuivuuden ongelmat niin on usein sellaisia, mistä kaikki kärsii joskus, mutta tietysti se, että jos siellä sitten rupeaa sitä tukkosuusongelmaa esimerkiksi nenässä olemaan jatkuvasti, taikka siellä on paljon semmoista niin kuin arkeen haittaavia asioita, niin silloin niihin täytyy puuttua ja niihin täytyy jotakin hoitoa keksiä, mutta siellä ei tosiaan välttämättä mitään semmoista sairautta
taustalta löydy. Limaisuus on tosi tyypillistä hengityssairauksissa, mutta meidän hengitysteissä voi olla limaisuutta siitä syystä, että meillä on vaikka poskiontelotulehduksia tai nenän limakalvot on kovin tukkoset ja sinne helposti kertyy sitä limaa. Tai sitten voi olla se tupakointisyynä, taikka sitten esimerkiksi hyvin semmoinen epäpuhdas ilma, missä me tehdään vaikka töitä, jotakin harrastetaan. Esimerkiksi tämmöiset puutyöt voi olla hyvinkin tyypillinen semmoinen, joka saattaa se ilma olla semmoista pölystä ja aiheuttaa niitä limaisuusoireilua siellä hengitysteissä. Tuossa alussa mainitsinkin siitä, että kaikilla meillä hengityslihasvoima ja yleensä lihasvoima vuosien saatossa heikkenee. Ja hengästyminen on semmoinen tyypillinen asia, mitä ei välttämättä tähän lihasvoiman heikentymiseen yhdistetä, mutta aika moni kertoo siitä, että kun ikää tulee lisää, niin vaikka liikkuu, niin huomaa, että hengästyy herkemmin. Ja se kertoo yleensä siitä, että se hengityslihasvoima on heikentynyt. Ja siinä saattaa syynä olla se, että vaikka liikkuu paljon, niin semmoista hengästyttävää liikuntaa välttämättä ei sitten tehdäkään. Eli monella käy niin, että semmoista tasaisen rauhallista tekemistä on paljon, mutta semmoinen hengästyminen siinä arjessa puuttuu. Sitten tuo hengittämisen vaikeus ja semmoinen hengenahdistuksen tunne, niin se on kanssa semmoinen hyvin tyypillinen asia, joka niihin sairauksiin yhdistetään, mutta aika moni meistä hengittää hyvin pinnallisesti. Ja sitten saattaa olla erilaiset asiat, jotka sitä hengittämistä vähän niin kuin ei aina muisteta. Saattaa olla vähän joku kiristävä vaate tai joku semmoinen, joka vähän niin kuin estää sitä meidän hengittämistä. Et vaikka siitä ei nyt mitään hengitysongelmaa sinänsä tulisi, mutta saattaa olla, että se hengitystapa muuttuu vähän pinnalliseksi. Ja tavallaan se semmoinen rauhallinen syvä hengitys siellä arjessa sitten unohtuu. Mitenkäs se vello sitten näihin asioihin liittyy ja mistä me silloin puhutaan, kun me puhutaan näistä hengitysongelmista ja miten se vello siihen liittyy, niin vähän kurkataan niin kuin sitä toimintaperiaatetta, että mikä se vello on ja kuinka se toimii. Laitteessa se toiminta perustuu siihen, että meillä on vastus sekä uloshengittäessä että sisäänhengittäessä ja sitten sieltä laitteesta tulee sisäänhengittäessä vielä lisäksi sitä lämmintä höyryä. Silloin kun me painetta vasten puhalletaan ulospäin, niin se paine on semmoinen, että se avaa meidän hengitysteitä, eli vähän niin kuin pakottaa meitä siihen syvähengitykseen ja käyttää sitä meidän koko keuhkokapasiteettia. Ja silloin kun meidän hengitystiet avautuu sinne alas asti, niin jos siellä on sitä limaa, niin se lima nousee ylöspäin siellä meidän hengitysteissä tosi tehokkaasti, ja silloin se on tietysti helpompi yskiä sieltä myös pois. Silloin kun me painetta vasten puhalletaan, niin ne meidän uloshengityslihakset tekee töitä. Uloshengityslihaksia meillä on ihan siellä nielun kaulan alueella, mutta sitten ne tutummat ehkä on siellä rintakehällä ja ylävatsalla ja on se meidän isoin hengityslihas, se pallea. Ja sitten kyllä ne ylävatsankin lihakset liittyy siihen hengittämiseen silloin, kun oikein voimakkaasti painetta vasten puhalletaan. No silloin kun me treenataan tavallaan niitä meidän uloshengityslihaksia, niin se näkyy meillä arjessa siinä, että se meidän uloshengitysaika pidentyy. Eli periaatteessa, jos ajatellaan tämmöisiä äänityöläisiä, niin me pystytään puhumaan pidempään, että me tarvitaan sitä sisäänhengitystä. Ja silloin, jos meillä on tämmöisiä hengitysongelmia, niin se saattaa näkyä esimerkiksi siinä, että se semmoinen puhumisen ongelmat ei tule semmoista hengästymisen tunnetta siinä puhuessa, taikka ääni kestää paremmin tai taikka niin kuin puhuminen on helpompaa. Ja tosiaan silloin, kun me vastusta vasten hengitetään ulospäin, niin silloin käytetään sitä koko kapasiteettia, mutta silloin meillä myös se hengitysrytmi rauhoittuu. Eli usein kun on se pinnallinen hengitys, niin se on hyvin tiheätä, mutta sitten kun se koko kapasiteetti on käytössä, niin automaattisesti meidän hengitysrytmi rauhoittuu. Ja hengitys on siitä semmoinen mainio juttu, että silloin kun hengitys on rauhallista, niin se meidän mieli rauhoittuu myös. Eli sieltä löytyy ihan semmoinen fysiologinenkin yhteys sieltä meidän kehosta. Eli hengityksellä tämmöistä vaakushermoa voidaan aktivoida, joka sitten taas vaikuttaa meillä esimerkiksi stressihormonieritykseen ja moniin muihin asioihin. Eli hengitys on tehokas myös semmoinen mielenrauhoittaja ja palautumisen käynnistäjä.
No sitten se sisähengitysvastus, eli laitteessa oli tosiaan vastustettu uloshengitys, ja sitten me myös sisähengityksessä hengitetään sisäänpäin vastusta vasten. Sieltä tosiaan kaupan päällisenä tulee sitä lämmintä höyryä, ja aina sisähengityksen mukana niin se höyry pääsee sinne meidän ylähengitysteihin. Tuossa alussa kerroin niistä hengitysongelmista, mitkä johtuu siitä hengitysteiden limakalvon kuivuudesta. Ja silloin kun me lisätään sinne kosteutta sinne hengitysteiden limakalvolle, niin tietysti se limakalvo voi paremmin. Ja silloin kun me tehdään tämmöistä vastusharjoittelua, niin siellä limakalvon alla ne lihakset tekee töitä. Ja kun se lihas tekee töitä, niin sen lihaksen aineenvaihdunta, verenkierto vilkastuu. Ja sitten kun sinne tulee tota lämmintä höyryä, niin se limakalvo pystyy paremmin käyttämään sen kosteuden hyväkseen, kun siellä on myös sitä lihasaktivaatio, sitä verenkierron vilkastumista siellä tota limakalvon alla, niin tavallaan se kosteus pääsee paremmin sinne limakalvon sisälle. Jos siellä ylähengitysteissä on limaa, niin se liman koostumus muuttuu vähän juoksemammaksi niin, että se on myös helpompi yskiä pois. Kun se limakalvon kunto on parempi, eli limakalvo on kostea ja hyvinvoiva, niin silloin me ei reagoida niin herkästi erilaisille ulkoisille ärsykkeille. Eli tämä on aika selkeästi tuossa allergia-aikaan huomattavissa tai sitten katupöly, joka aiheuttaa oireita usein sellaisillekin, jolla ei mitään sairautta siellä ole taustalla. Tai sitten moni semmoinen jostakin hengityssairaudestakin kärsivä kertoo, että semmoiset hajusteet tai muut asiat, jotka on aikaisemmin aiheuttanut ärsytysoireita, niin niitä oireita ei samalla lailla ilmaannu silloin, kun sitä limakalvoa ja siitä on pidetty hyvää huolta. No kun me tehtiin sitten tässä samalla, ensin nyt puhuttiin vaan siitä höyrystä aluksi, niin nyt puhutaan myös siitä sisähengityksen vastuksesta. Mitä vaikutusta sillä on? Silloin meidän tosiaan ne sisähengityslihakset tekee töitä, ja ne sisähengityslihakset on vähän niitä, jotka tästä meidän ryhdistä ja rintarangan liikkuvuudesta huolehtii. Aika moni kertookin, että kun vello on käytössä, niin ensimmäisen vaikutuksen, minkä huomaa, niin on se, että ryhti paranee. Eli huomataan, että se rintaranka liikkuu ja oikenee. Mutta semmoinen tärkeä asia, mitä se lihasvoima tekee siellä taustalla, eli kun sisähengityslihaksissa voima kasvaa, niin meillä se hengästymisen kynnys nousee. Eli ne heikentyneet hengityslihakset vahvistuu, ja varsinkin nämä sisähengityslihakset on semmoisia, jotka vastaa siitä, että missä kohtaa me hengästytään. Eli ihan konkreettisesti noustaisi niitä portaita ylöspäin, niin ennen jo missä kohtaa ensimmäisellä tasanteella hengästyttiin, niin nyt päästäänkin jo pidemmälle. Eli se meidän hapenottokyky paranee. No siinä laitteessa tosiaan vastusharjoittelua tehdään ja on sitä lämmintä höyryä, niin katsotaan vähän ihan tarkemmin sitä laitetta, että mistä nämä toiminnot sieltä laitteesta löytyy. Eli se lämmin höyry säädetään tuosta Vello 2-laitteen kahvasta, ja höyrylämpötila säädetään sieltä, ja siellä on kolme tuommoista nappia, mistä laite käynnistetään, samalla valitaan se lämpötila, mitä halutaan käytettävän. Toi yhden pisteen lämpötila vastaa 45 astetta, ja se on semmoinen mukavan mieto, kuitenkin limakalvojen kosteutta lisäävä lämpötila, millä me suositellaan, että sitä harjoittelua aina aloitetaan. Kahden pisteen lämpötila on 55 astetta, ja se on semmoinen lämpötila, mitä suurin osa sitten, kun on jonkun aikaa käyttänyt, niin ihastuu siihen, koska se tuntuu, että se lisää sitä kosteutta paremmin, kun sitä lämpöä on enemmän. Ja toi kolmen pisteen lämpötila vastaa 65 astetta, ja tämä on semmoinen, me puhutaan viruksen torjuntaohjelmasta, eli se on vähän semmoinen, että jos tuntuu, että on flunssaoireita ja tuntuu, että vähän kurkkua karraa, niin silloin kun nenämaskilla kohdentaa tarpeeksi lämmintä höyryä sinne limakalvoille, niin tutkimustenkin mukaan tiedetään, että se saattaa niitä viruksien lisääntymistä vähentää tai sitten jopa tuhota niitä, eli semmoisten lämpöherkkien virusten. Eli tämä on vähän semmoinen niin kuin sen kattilahengityksen kehittyneempi muoto, eli saadaan kohdennettua sitä höyryä ihan suoraan sinne hengitysteiden limakalvolle ja suoraan sinne nenään, missä ne taudin aiheuttaa. Yleensä asustelee. Laitteessa on myös tuommoinen puhdistusohjelma, eli tuo neljäs nappi tuolla päällä on semmoinen, millä laitteen ja sitten ne osat voidaan desinfioida käyttäjien välillä, taikka sitten suositellaan muutaman kerran viikossa muutenkin tehtäväksi.
Se vastus, mitä vasten me hengitetään sekä ulos että sisään, niin säädetään tuosta suukappaleen alaosassa olevasta tuommoista pyörivästä renkaasta. Vastus säätyy portaattomasti ja se on merkitty numeroilla 0-3. Ja nolla ei tarkoita tyhjää, vaan se on noin se on 20 vesisenttiä, mitä se vastaa. Ja se on, jos sitä verrataan johonkin muihin tämmöisiin vastuslaitteisiin, niin se on suurempi. Eli se vaatii sitä lihastyötä. Eli vellolaitteesta ei tule höyryä niin, että pitää vaan suukappaletta suussa, vaan se vaatii sitä lihastyötä. Sinne täytyy puhaltaa voimalla, että se vesi siellä laitteessa kuplii. Kolmonen vastaa sitten jo lähes 100 vesisenttiä ja se on semmoinen vastus, mihinkä tietysti kuka tahansa meistä voi tavoitella, eli voi tavoitteellisesti sitä vastusta lisätä niin, että aina viikon harjoittelet yhdellä ja sitten vähän pikkuhiljaa sitä lisäät, mutta tämä on siitä syystä laitteessa sitä säätövaraa löytyy näin paljon, että sieltä löytyisi vastusta eri kuntoisille ihmisille ja eri kuntoisille käyttäjille, mutta me suositellaan silti, että kaikki aloittaisi sillä nollavastuksella, että saa se hengitystekniikan kuntoon ja sitten tosiaan pikkuhiljaa lisätään sitä vastusta. No tässä nyt monisanaisesti kertonut näistä hengitysongelmista, mutta haluaisin vielä koota vähän sitä, että mihin kaikkeen se velloharjoittelu auttaa. Eli se hoitaa sitä limakalvoa, lisää sen kosteustasapainoa, ja jos siellä limakalvon pinnalla on epäpuhtauksia, esimerkiksi mainitsin sen katupölyn, niin vähän huuhtelee sieltä ylähengitysteistä myös niitä epäpuhtauksia limakalvon pinnalta, jolloin ne ärsytysoireet vähenee ja ne vähenee myös siitä syystä, että se limakalvo on paremmassa kunnossa. Avataan niitä keuhkoputkia niin, että sinne on esimerkiksi hengitettävän lääkkeen helpompi mennä. Ja sitten sieltä, jos siellä on limaa, niin nostaa sitä ylöspäin niin, että se lima on helpompi yskiä pois. Vastusharjoittelu aina aktivoi ja vahvistaa niitä meidän hengityslihaksia, sekä uloshengityslihaksia että sisähengityslihaksia ja ihan sieltä ylähengitysteistä alkaen. Eli ei puhuta pelkästään niitä rintakehää ympäröivistä lihaksista, vaan myös sieltä nenästä, nenänielusta ja sitten niitä puheentuoton lihaksia. Vastusharjoittelu rauhoittaa meidän hengitysrytmiä ja parantaa meidän hengitystekniikkaa niin, että se hengitys on rauhallisempaa ja syvempää. Ja sitten tapahtuu sieltä nenän kautta niin, että me ei tarvitse voimakkaasti suun kautta hengittää, vaan voidaan hengittää rauhallista hengitystä sieltä nenän kautta. Katsotaan sitten vielä konkreettisesti sitä, että miten sitä harjoittelua sitten tehdään. Eli silloin kun me harjoitellaan suun tai tehdään tätä harjoittelua suun kautta, eli tällä suukappaleella, niin silloin laitetta pidetään käsissä. Me voidaan istua pöydän vieressä tai tehdä harjoittelua seisten. Tärkeää on se, että meillä on tämmöinen ryhdikäs hyvä asento. Eli ei niin, että laite on pöydällä ja me ollaan sen päällä köyryssä, vaan että laite on käsissä. Tai sitten jos sen laitteen käsissä pitäminen tuntuu liian raskaalta, niin me voidaan hyödyntää tuota nenämaskin haitariletkua. Ja silloin laite voi olla siinä pöydällä ja me voidaan puhallella lukea vaikka sitä päivän lehteä samalla, kun me sitä harjoittelua tehdään. Harjoittelu, yksi sellainen vellohengitys tarkoittaa sitä, että me puhalletaan sinne laitteeseen niin voimakkaasti, että vesi siellä laitteessa kuplii. Sieltä kuuluu vähän sellainen porina tai pörinä vähän siitä omasta hengitysvoimasta riippuen. Ja sitten yhtäjaksoisesti hengitetään myös sisäänpäin niin voimakkaasti, että me tunnetaan, että sinne hengitysteihin tulee lämmintä höyryä. Eli vähän niin kuin kummassakin päässä on palkinto. Vesi kuplii, me tiedetään, että on puhallettu tarpeeksi voimakkaasti, hengitetään sisäänpäin, niin me tiedetään, että kun hengitysteihin tulee lämmintä höyryä, että nyt olen hengittänyt tarpeeksi voimakkaasti sisäänpäin. Näitä ulos- ja sisähengityksiä niin olisi hyvä toistaa semmoinen 3-10 yhtäjaksosta kertaa. Joskus siinä alussa saattaa käydä niin, että semmoinen yksikin ulos- ja sisähengitys niin tuntuu jo aika työläältä ja silloin pitää olla itselleen armollinen. Eli sitten pitää pienen tauon ja toistaa sen sitten muutamia kertoja, mutta jos jaksaa, niin voi tehdä sen 3 ulos- ja sisähengitystä. Sitten pitää pienen tauon ja toistaa se sama sarja 2-3 kertaa. Sitten monesti kysytään, että montako kertaa päivässä velloharjoittelua olisi syytä tehdä. Ja mä kyllä suosittelen, että silloin kun laitteen hankkii, niin semmoisen kuukauden verran, niin tekisi sitä harjoittelua aamuin illoin.
siitä syystä, että mikään lihas ei voimistu tai vahvistu niin, että silloin tällöin harjoitellaan. Eli se vaatii sitä säännöllisyyttä. Ja jos siellä on pitkään jatkunut taustalla joku ongelma tai vaiva, niin sillä vaan sillä säännöllisellä vähän pidempään jatkuvalla harjoittelulla, niin me saadaan niitä hyötyjä näkyville. Ja niin kuin mainitsin tuossa, että sitten ne hyödyt voi olla myös sellaisia, mitä ei ole välttämättä siihen hengittämiseen tai hengitysongelmiin yhdistänyt, niin kuin esimerkiksi se ryhdin parantuminen. Ja semmoinen muistisääntö tavallaan voisi olla, että vellolaitteella ei ole semmoisia niin kuin vasta-aiheita tai käytön ylärajaa, eli sitten taas jos joskus tuntuu hankalammalta tai esimerkiksi nenä on kovin tukkonen, niin harjoittelua voi tehdä useitakin kertoja päivässä, eli semmoista niin kuin maksimimäärää sille harjoittelulle ei ole, mutta sanottaisiko, että semmoinen suositus siihen alkuun niin olisi se, että tekisi aamuin, illoin ja semmoisen 5 minuuttia siihen harjoittelun korkeintaan menee, eli ei tarkoita mitään pitkää aikaa. Sitten mainitsin sen nenän kautta tehtävän harjoittelun ja tämä on semmoinen mun lemppari ja mun mielestä tosi tärkeä asia huolehtia siitä nenästä ja silloin kun me tehdään sillä nenämaskilla sitä harjoittelua, niin silloin me painetaan se nenämaski tiiviisti nenää vasten ja me puhalletaankin nenän kautta ulospäin niin voimakkaasti, että taas vesilaitteessa kuplii. Ja sitten hengitetään voimakkaasti sisäänpäin niin, että me tunnetaan, että sinne nenänieluun tulee sitä lämmintä höyryä. Eli tässä me nyt aktivoidaan niitä nenän ja nenänielun lihaksia ja siellä saadaan sitä verenkiertoa vilkastuun ja kun verenkierto vilkastuu, niin turvotus siellä nenässä vähenee ja sitten me saadaan sitä kostutusta sinne. Niin kuin huomaatte, niin tämä oli se mun lemppari, niin tästä innostuu heti puhumaan, mutta samalla lailla nenän kautta harjoittelua kun tehdään, niin tavoitellaan sitä 3-10 yhtäjaksosta kertaa. Mutta jos se nenä on kovin tukkonen tai on ollut esimerkiksi paljon poskiontelotulehduksia tai nenä on operoitu, niin silloin se yksikin kerta voi olla aika työläs. Ja tosiaan silloin kannattaa muistaa, että aika auttaa, eli säännöllisesti tekee sitä harjoittelua, niin pikkuhiljaa siellä se nenän lihasvoima lisääntyy. Ja nenän sisäosan lihakset on semmoisia, että ne kyllä nopeasti siellä se aktivointi tehoaa, eli siellä nopeasti se ilmankierto kyllä paranee ja moni sanookin, että hyvin nopeasti huomaa, että sen avun tämän nenän kautta tehtävällä harjoitteella, mutta samalla lailla, että semmoisia pysyviä tuloksia sinne saadaan, niin pitää olla maltillinen ja suositellaan samalla lailla, että vähintään se kuukausi sitä säännöllistä harjoittelua. Moni on kysellyt sitä, että onko sitä Vello2-laitetta tutkittu ja minkälaisia tieteellisiä faktoja siihen taustalle löytyy. Ja tähän asti me on jouduttu sanoa niin, että tästä vastusharjoittelusta ja lämpimästä höyrystä on tehty paljon tutkimuksia, mutta ei vielä Vello-laitteesta. Mutta nyt me voidaan iloksemme kertoa, että meillä on tämän vuoden tai viime vuoden aikana niin 3 tutkimusta oikeastaan tullut päätökseen ja ne kaikki on nyt kirjoitusvaiheessa, eli meillä on ollut Tampereella astma- ja COPD-tutkimus, joka justiin tässä vuoden alussa viime viikolla päättyi ja on tosiaan nyt kirjoitusvaiheessa, siitä tuloksia odotellaan sitten tässä kevään korvalla. Tuolla Jyväskylässä tehtiin tämmöinen aktiivisesti liikkuvien aikuisten tutkimus, joka sekin on nyt päättynyt ja katsottiin vähän sitä, että mitenkäs ne aktiiviliikkujat, voiko heilläkin sitä lihasvoimaa hengitysharjoittelulla sitten parantaa. Ja siitäkin tosiaan tuloksia odotellaan tässä tämän vuoden aikana. Äänihäiriöisten tutkimus, joka oli Oulun yliopiston koordinoima, niin se on myös päättynyt ja siitäkin toivottavasti saadaan pikimmiten tuloksia. Ja sitten vielä tämän vuoden tässä kevään aikana meillä on alkamassa uniapnea-tutkimus, jossa sitten katsotaan sitä nielulihasvoiman ja sen merkitystä sitten tuossa uniapnea-sairaudessa. Eli tulossakin on sitten vielä mielenkiintoisia tuloksia näistä, että mitenkä se Vello2-laite toimii. Näistä ei vielä sen tarkemmin voi kertoa, kun nämä tosiaan näistä viralliset tulokset tulee vasta sitten, kun on joku tieteellinen julkaisu näistä tutkimuksista tullut, mutta niin kuin mukavia uutisia sieltä on luvassa.
No sitten muutamia semmoisia usein kysyttyjä kysymyksiä siitä vellolaitteesta tuon tieteellisen tutkimuksen lisäksi. Eli moni on huolissaan siitä, että voiko sillä vello2-laitteella aiheuttaa jotakin haittaa sinne hengityselimistölle, tai sanotaan, että mulla on heikot keuhkot, että voiko siitä olla jotakin haittaa. Ja mä rauhoittelisin siinä, että kun me tehdään sitä työtä vello2-laitteella niillä meidän hengityslihaksilla, niin sillä, että missä kunnossa se meidän keuhkokudos tai mikä sairaus siellä on, niin yleensä se lihasvoima on aina heikompi. Eli tavallaan semmoista suurta painetta ei aiheudu sinne keuhkoihin, eli rauhassa voi harjoittelua tehdä. Sitten semmoinen tyypillinen asia, mitä usein kysytään, niin on se, että kun siinä on sitä höyryä, että voiko se kertyä se vesi keuhkoihin, tai voiko olla niin, että siitä kertyy vettä keuhkoihin. Ja tästä oikeastaan sanoisin vähän samalla lailla kuin esimerkiksi saunasta, että ei me sielläkään ei pelätä sitä, että se löylyvesi kertyisi keuhkoihin, niin sama asia vello2-laitteessa. Eli se yksi annos vastaa noin 0,2 millilitraa. Yhden harjoittelun aikana sen verran meille tulee sitä hengitysteihin, sitä kosteutta, ja se jää tuonne meidän ylähengitysteihin limakalvolle. Eli yleensä siellä on sen verran varaa ja siellä on sen verran kuivaa, että se kosteus kyllä sitoutuu sinne limakalvoille, eli ei kerrytä vettä keuhkoihin. No semmoinen tyypillinen asia on, että mä en oikein huomaa siitä tehoa, taikka että mulle se ei auttanut. Ja sitten kun rupeaa kyseleen, että no kuinkas usein oot sitä käyttänyt, niin sitten aina usein sanotaan, että no kyllä mä silloin alussa silloin tällöin käytin ja oon mä silloin tällöin aina nytkin, mutta ei siitä ole ollut tähän mun sairauteen apua. Mutta valitettavasti se on vähän sama asia kuin noissa kuntosalilaitteissa, että se ei auta, jos se on kotona. Eli vellolaitettakin pitää käyttää. Ja siitä syystä suosittelenkin sitä kuukauden säännöllistä käyttöä siihen alkuun, että siihen saataisiin vähän semmoista rutiinia ja tapaa. Ja sitten saataisiin myös huomattua jo niitä, että mihin kaikkeen se mulla sitten auttokaan. Että mitä ne asiat oli ja ne hyödyt, mitä minä siitä sain. No sitten on kysytty sitä, että mitäs jos se puhaltaminen tuntuu liian raskaalta, eli se ulos- ja sisähengitys tuntuu liian raskaalta ja sitten tuntuu, että en oikein jaksakaan tätä, että vähän puhti loppuu sen takia, niin silloin jos ne hengityslihakset on hyvin heikossa kunnossa, niin saattaa olla niin, että se tuntuu hyvin raskaalta. Ja silloin voi tehdä niin, että vähän niin kuin erottelee sitä harjoittelua, eli tekee pelkkiä ulospuhalluksia vaikka sen 3 kertaa ja aina välillä puhaltaa ulos ja hengittää ilman laitetta ja sitten tekee samalla lailla sisäänhengityksiä. Eli hengittää sisäänpäin, ottaa suukappaleen pois ja hengittelee ilman laitetta ja sitten uudestaan sisäänpäin ja taas ilman laitetta. Eli vähän niin kuin palastelee sitä harjoittelua, ei teekään sitä yhtä jaksosta ulos- ja sisäänhengitystä. Niin sillä lailla yleensä se puhaltaminen onnistuu. Ja sitten silloin aina kannattaa tarkistaa, että se vastus on sillä nollalla. Eli moni on unohtanut sen, että ei tarvitse mennä ykköseen heti. Eli nolla ei ole tyhjää, vaan nolla on tosiaankin se, millä aloitetaan. Eli se on hyvä varmistaa myös siinä kohtaa, jos se tuntuu liian raskaalta. No sitten semmoinen tavallinen tunne siinä alussa, kun harjoittelua tehdään, varsinkin kun tehdään se yhtäjaksoinen ulos- ja sisäänhengityksen tunne, niin saattaa tulla se, että oho, että olipa raskasta tai että happi loppuu. Ja se on aika tyypillinen tunne, joka tulee silloin, kun myös meidän hengitysrytmi on ollut kovin tiheä muuten. Eli ihan se, että me rauhoitetaan meidän hengitysrytmiä ja se on niin kuin poikkeava rauhallinen, niin siellä vähän niin kuin aivoissa hengityskeskus huutelee, että mikäs nyt on muuttunut, että mitäs tämä tämmöinen mielenrauha tässä nyt on hetkellisesti, niin se ei ole vaarallinen tunne, vaan se on semmoinen niin kuin tavallaan meidän elimistön reaktio siihen, että joku on normaalista poikkeavaa. Ja varmasti aina ymmärtää sen, että se rauhallinen hengitys on parempi, mutta tosiaan, että jos se keho on tottunut siihen, että hengitys on ollut kovin tiheätä, niin saattaa aluksi tulla semmoinen tunne. Tämä on semmoinen, joka menee hyvin nopeasti, ihan muutaman päivän harjoittelulla ohitte. Jaksaa vaan sinnikkäästi tehdä ja ei niin, että tekee monta kertaa, vaan tekee sitten vaan se yhden harjoitteen ja pitää tauon.
ja toistaa sitä muutamia kertoja, niin tavallaan se elimistö tottuu ja saadaan sitä harjoitusta, niin se tunne nopeasti helpottaa. Varmaan tässä nyt jo moneen kertaan kerrannutkin sitä, että miten usein vellolaitetta tulisi käyttää ja kuinka pitkään, mutta vielä sanon sen, että alkuun kun laitteen ottaa käyttöön, niin suosittelen lämpimästi sitä kahdesti päivässä, vähintään kerran päivässä, mutta mielellään aamuin illoin. Ja tosiaan 3-10 yhtäjaksosta ulos- ja sisäänhengitystä ja 3 semmoista sarjaa, niin se olisi oikein loistavaa. Mutta sitten jatkossa, sen jälkeen kun sitä kuukauden on tehnyt, niin sitten voi miettiä, että mitkä ne parhaat asiat oli, mitä tästä nyt sitten tulisi. Silloin suosittelen, että esimerkiksi jos on hengitettäviä lääkkeitä, niin tekee ensin velloharjoittelu, avaa ne keuhkoputket, niin lääke pääsee syvemmälle sinne keuhkoihin. Tai sitten jos tuntuu, että se on se limaisuusvaiva silloin aamuisin, niin silloin ilman muuta auttaa, että se lima saadaan pois ja päivä lähtee paremmin käyntiin. Mutta sitten jos tuntuukin, että se oli vaikka se kuorsaus jäi pois tai unenlaatu parani, niin sitten ilman muuta kannattaa tehdä mieluummin se harjoittelu silloin illalla. Mutta tosiaan aluksi sitä säännöllistä harjoittelua. No sitten niistä vasta-aiheista. Eli tämä on semmoinen lista, joka on tässä vuosien saatossa hiukan muuttunut. Ja siinä on syynä semmoinen, että 2016, kun Vello2-laite on lanseerattu, niin silloin ei vielä ihan ymmärretty kaikkia asioita, että mitkä ne on, mitä meidän tulisi varoa. Mutta tällä hetkellä me tiedetään se, että silloin jos on semmoinen tuore ilmarinta, niin silloin on syytä vellon käyttöä välttää sinne jälkitarkastukseen asti. Sitten jos on semmoinen tuore tärykalvon sairaus tai vaurio, niin samalla lailla siihen asti, kun on se jälkitarkastus tehty, niin olisi hyvä pidättäytyä siitä vellon käytöstä. Ja sitten sama juttu, jos on semmoinen leikkaus, joka on tehty kasvojen, kaulan, rintakehän tai vatsan alueelle, niin silloin siihen jälkitarkastukseen asti on hyvä laitteen käytöstä pidättäytyä, ellei lääkäri toisin määrää. Eli joissakin rintaontelo- ja vatsan leikkauksien jälkeen suositellaan sitä vastusharjoittelua, ja jos se vello on ollut käytössä, niin usein siihen sitten voi lääkäriltä saada luvan, mutta silloin aina kannattaa siitä asiasta lääkärin kanssa keskustella. Ja sitten tietysti, jos se sairaus on huonossa hoitotasapainossa tai sitten tuntuu mietityttää, että onkohan tämä mulle sopiva, niin aina kannattaa sen lääkärin tai oman hoitajan kanssa ottaa se asia puheeksi ja kysyä heiltä vinkkejä. No sitten niitä paikkoja, mistä Vello2-laitteen voi hankkia. Apteekit on niitä paikkoja, missä usein on vellolaitteeseen hyvin perehdytty ja siellä osataan antaa neuvoja ja vinkkejä sen käyttöön ja kokoamiseen ja moniin muihin siihen liittyviin asioihin. Mutta laitetta saa nykyisin meidän verkkokaupasta, joka on toi vello2.fi-osoite ja sitten sen lisäksi Gigantista, Powerista, Intersportista, Prismasta ja nyt myös tuolta Tokmannilta. Eli semmoisista paikoista, mistä muitakin tämmöisiä terveyteen ja hyvinvointiin liittyviä tavaroita yleensä saa. Pakko mainostaa vielä tässä lopussa meidän asiakaspalvelua, eli jos teillä on koskaan mitään kysyttävää tai kommentoitavaa vellolaitteesta tai joku asia askarruttaa, niin aina kannattaa olla yhteydessä meidän asiakaspalveluun. Meillä aina puhelimeen vastaa ihminen, eli sieltä saa aina jonkun kanssa jutella ja kysyä neuvoja, jos on joku sellainen tietty asia, mikä mietityttää, ja mielellämme selvitetäänkin, jos sitten on joku sellainen kysymys, mihin ei heti osata vastata. Myös meidän sähköpostilla voi lähestyä sitä asiakaspalvelua, eli voi valita sen puhelimen taikka sitten ton sähköpostin asiointikanavakseen. Tämmöisillä mietteillä tällä kertaa hengitysongelmien lääkkeettömään hoitoon. Toivottavasti tuli ajatuksia ja vinkkejä teille arkeen ja nyt mielelläni kuulisin sitten teidän kysymyksiä. Kiitoksia.